Sunline, se on tämmöinen vanha perheyritys ja me risteillään tässä Helsingin saaristossa niin 7 aluksella. Te olette vaikuttanut paljon sosiaalisessa mediassa. Kertoisitko vähän siitä, mitä te olette käytännössä tehneet? Viime vuonna meille tuli niin paljon uusia, nimenomaan tälle kohderyhmälle, nuorille ja aikuisille suunnattuja risteilylähtöjä. Me katsottiin, että nyt on se oikea aika lähteä mukaan tähän, että meillä on paljon näytettävää, kerrottavaa ja toisaalta aika oli niin kuin meidän mielestä kypsä. Meillä ei itsellä ollut alun perin resursseja lähteä sitä ihan alustasti työstämään, eli yhteistyössä tämmöisen Studio Eliten kanssa niin rakennettiin Facebook-profiili. Sitten kesän aikana meillä laivoilla oli valokuvaaja, joka sitten kuvasi uutta. Oli tämmöisiä red carpet-kuvauksia, eli ihan niin kuin Hollywoodin tyyliin sinne laitettiin sermit taustalle, ja jonka edessä sitten nämä ihmiset poseerasi. Totta kai ihmiset taas laittoi niitä omille sivuille, koska he haluaa, että heistä on hyvä kuva siellä omilla sivuillaan. Minkä verran tämä ylläpito vaatii teitä resursseja? Sehän ei ole vaan niin, että ne sivut on tehty ja annetaan olla, vaan että se on ihan jatkuvaa se ylläpito ja kommentointi ja päivitys. Ajallisesti niin, no, päivittäistähän se on, mutta kyllähän ne työkalut on hyviä ja kun on sanavalmiita ihmisiä, niin ei se ajallisesti niin kuin hirveitä vaadi. Kun me laitetaan sitten ihan aidoista tilanteista kuvia, tulevaisuudessa videopätkiä tänne sivuille, ja sitten me saadaan asiakkaalta kuitenkin ihan aitoa palautetta siitä, että miten ne on kokenut sen, ja se on ihan suoraa ja rehellistä palautetta, niin totta kai se auttaa meitäkin taas kehittämään näitä tuotteita. Ja mun mielestä se on hyvää vuoropuhelua. Millaisia konkreettisia hyötyjä teille on ollut tässä sosiaalisessa mediassa vaikuttamisessa? Sunlines on tullut näiden nuorten aikuisten niin kuin kohderyhmässä niin tunnetummaksi. Totta kai se on vaikea sanoa, että paljonko meillä olisi ollut bileristeilyllä asiakkaita, jos meillä ei olisi sosiaalista mediaa ollut. Meillä on sopivat tuotteet tällä hetkellä. Tämä Facebook on sellainen, jota lähes kaikki on siellä. Ja se on oikeastaan, että miksi me ei oltaisi siellä. Miten me tullaan jatkamaan, niin me parhaillaan selvitetään sitä, että mitäs mahdollisuuksia Twitter tarjoaa. It's still dark in the tunnel.